On poikakoira. Ja nämä isovillakoirat ovat villakoirien 4 kokomuunnoksesta suurimpia, vähän rauhallisempia ja vähemmän herkästi haukkuvia kuin pienemmät. Noa on luonteeltaan iloinen, näin kuvailee tämä emäntänsä, ja seurallinen niin kuin emäntäkin, niin koirakin. Rakastaa olla siellä, missä tapahtuu, siis koirakin ilmeisesti. Ja siltä näyttää, että sopeutuu tähän vähän hälisevään ympäristöön ja isoon ihmismassaan ihan hyvin. Näin tässä väittää hän, että villakoirista ei lähde lainkaan karvaa. Onko tuo totta? Mutta turkkihan vaatii tietysti paljon työtä, että se saa tommoseen timmiin. Ja turkkia hoidetaan harjaamalla ja kerran viikossa suihkussa ja föönataan ja ajellaan naamaa ja tassua ja varpaan välistä sitä karvaa pois. Ja kerran kuussa sitten parturi. No, tää esitys oli vaarassa peruuntua, kun Noa oli jossain kaverin mökillä ja oppi uimaan ja temusi sitten hiekassa ja sitten metsässä ja sitten tuli puoli metsää mukana. Ja sitten takaisin järveen ja ees taas ja niin poispäin, että seuraavana päivänä kulma puhdistamiseen meni 8 tuntia. Just. Ja tässä vielä emäntä kehtää väittää sitten tämän jälkeen, että villakoirat ovat älykkäitä koiria. No, ne oppivat helposti ja tekevät usein mitä tahansa, että saavat ihmiset iloisiksi. Noa on kuulemma niin oppivainen älykäs, että tää on hurjan hauskaa hommaa. Ja yleensäkin sen kanssa harrastaminen. Ja villakoirat on yleensä hyvin tunnettuja näyttelykoiria, mutta Noa ei voi osallistua. Aatelkaapas minkä takia. On yksi vinoon kasvanut hammas. Pienestä se on kiinni missi-hommat. Tai mister, niin, tässä tapaa, anteeksi Noa. Epävirallisia näyttelyitä, joita koko ajan järjestetään, niin sanottuja matchareita, eli match-show-tapahtumia järjestetään, niin niissä sitten pääsee tämmönen vähän hampaistaan viksahtanutkin koira esiintymään. Vähän aikaa on harrastettu koiratanssia ja tämä on ensimmäinen tanssiohjelma ja ihan ensimmäinen Noan koiratanssi-esiintyminen. Mitäs siihen sanotte? Nyt kannustusta Noalle, kuinka käy? Kappale Prinsessa Ruusunen. Jolly